näytön viimeinen vaaraksessa. Toivotan teille kaikille onnistunutta näytön viimeinen. Kiitos. 30 on alkamassa pelastuskoiratoiminnan esittely, joka hoitaa Keski-Suomen pelastuskoira. Ja ensimmäinen Tavinkoiratoiminnan esittely, sitten puolestaan vastaa Jyväskylän kaverikoira. Heidän pisteensä muuten sijaitsee V-hallissa isokehän takana, aamuliin vievän oven läheisyydessä. Kaverikoiriahan voi käydä taputtelemassa pitkin päivää. Ja kello 11 tulevat koiratanssia esittävät paikalliset harrastajat. He esittävät musiikkiin tehtyjä koreografioita koirien kanssa. Ja 11.15 sitten jännittävä puoliomarkki, jonka parhaat koirat valokuvat ison hallinnin takana olevan valokuvaajan toimesta. Siis kaikki jonka parhaat koirat. Menkää välittömästi, saa tuonne arvostelun valokuvattavaksi ison kehän taakse V-hallissa. Kannattaa olla paremmin kuin silleen, niin kuin
Tässä on erikoinen haare eteenpäin. Ei kerätty mitään hirveästi. Tässä on muutama ystävä, joka on leikkaa vähän korvia ja ne on koko se. Vähän tuota takaa vaan, että me ollaan sitten seuraavassa. Thank you.
Thank you.